kaiken näköisiä kavereita täältä löytyy, kun käytäviä tarpeeksi kävelee eteenpäin. Nimittäin on todelliset megatähdet täällä tänään. Morjes, Kimi. No moi. Mites sulla on mennyt? No jees, ihan hyvin on tässä mennyt. Ollaan vähän kierrelty tossa ja katseltu autoja ja mitä tähän nyt kuuluu, niin ihan kaikkea semmoista. No, sä oot aika tommonen lyhytsanainen kaveri niin kuin aina ennenkin, mutta sano nyt jotain tästä näyttelystä niin, että mitä sä oot ton, kun sulla on toi kaveri, palataan siihen sun kaveri hetken päästä, niin sulla on toi kaveri mukana, niin mitä te ootte täällä tehnyt? No, me oikeastaan katseltu vähän noita renkaita ja kumeja ja sitten vähän noita autoja, mutta mulla on vähän vielä haasteita noissa amerikkalaisten automerkkien tuntemisessa, että sitäkin on vähän tässä harjoiteltu. Joo, niitä merkkejä on muutama useampi kuin yksi tai kaksi. Mitäs, morjes Mika, mitäs sulla menee? No moro, että ihan hyvin menee, että tosiaan Kivika ollaan täällä näyttelyssä, että Kivi tuossa sanoikin, että sillä on vähän ongelmia ollut noiden jenkkiautojen tuntemisessa ja mä tunnen jenkkiautot kuin oma taskuni ja ollaan monen vuotta käyty täällä ja pikkuhiljaa Kimi kehittyy, että niin kuin formuloissakin, että vähän niin kuin Chevroletin ja Cadillacin lausumisessa on pikkusia ongelmia mutta, ja haasteita, mutta ihan hyvä fiilis on. Joo, mä oon kans ymmärtänyt Mika, että sä oot aika guru vetää muillakin autoilla kuin formuloilla, toisin kuin tuo Kimi. Oot sä opettanut Kimiä paljon? Totta kai jenkkiautot niin kun lähdetään ajaa, niin niissä on se voima heti siinä, niin kun se tulee heti kättelyssä ja formuloissa pikkusen viimein. Niin tämmöistä juttua mä oon Kimille opettanut, niin se varmaan kehittää Kimi sitten F1-koiralla, että se oppii tuntee, että miten kaasukään täytyy. Joo, niin mä vähän luulen. Ja kuule, mites Kimi, onks jäänyt mitään Mika nopeasti mieleen vai meneekö tää ihan niinku yli vai ali? No joo, toi Mika on ihan hyvä opettaa, mutta mä oon kuitenkin tällä hetkellä vielä niin Suomen nopea Ferrari-kuski, että Mikallahan on noita titteleet enemmän ja vähemmän, mutta ihan jees, että nyt varmaan mennään käymään tuossa ottaa vähän jaffaa, että alkaa vähän kuivaa suuta. Joo, aivan loistavaa, hyvät herrat. Ja sitten tulee se varsinainen yllätys. Tervetuloa Suomen nopein imitaattori. Kiitoksia. Mistä ihmeestä sä oot keksinyt rupea vääntämään näitä juttuja? Siis tämähän on pitkä projekti, mennään tuonne 2000-luvun alkuun ja silloin tuli ensimmäiset äänet ja nyt tässä ihan viime vuosina niin on nämä mun motorsport-hahmot eli Kimi, Mika ja Tommi Mäkinen niin lyönyt tuolla maailmalla läpi ja kyllä mä oon tässä niin kuin henkeä ja veriä ollut semmoinen moottoriurheilumies ja tämä American Car Show, niin täällä on kuitenkin tämmöistä vähän samaa meininkiä kuin tuolla rallipiirissä, tämmöistä yhteisöllisyyttä ja täällä on kivan näköisiä autoja ja täällä on kiva niin kuin viettää päivää. Aivan. Esittelen nyt itsesi vielä kameralle. Eli mä olen imitaattori Kimmo Töyrylä ja imitaattori, Suomen nopea imitaattori. Siitä ei puhettakaan, mutta toi Kimi ja Mika juttu, sehän sopii vallan loistavasti tänne, koska molemmat herrathan on myös käyneet joskus aikoinaan, kun heillä oli aikaa niin näissä näyttelyissä täällä. Kyllä. Ja sitten tämähän on just tämmöinen niin kuin kaveripiirit, perheet, pariskunnat, isot porukat, niin tämähän on mainio paikka tulla viettää pääsiäistä. Ja kuten sanoin, niin semmoinen yhteisöllisyys, se huokuu täältä, se naistii. Joo, se on totta. Hei, kiitos sinulle todella paljon, että tulit ja kiitos Kimi. No kiitos, että tsemppii vaan kaikille. Kiitos Mika. No kiitos kaikille ja muistakaa sitten aina varovasti. Kiitoksia.